Ai me voidaan ostaa kahta proota, kun mä oon vähän vajari. Meikä vetää vilusta. No nyt pelataan niinku taas meidän ammatti. Jep. Onko se lapio vai lampu? Mä otan lampu. Ja mä saan sen lapiokika. Tai mä kattelin jotain. Mennäänkö yhdessä vai Pirexit meidän entrance? Musta tuntuu, että tämä ei ole mitenkään varaa, niin voidaan vetää. Voidaan splittaa vaan. Totta. Sieltä se tulee. Ui. Ja. Oh yeah. Metsä Fire. Mä voin mennä Fire. Juu. Pistettiin Jimin kanssa firma pystyyn. Tarvitaan muita. Mä oon tässä lähellä. Noniin. Okei. Mä oon kuullut huhua, että se ei ole varma, että se olisi pavnannut, vaikka se huone olisi. Mitä? Et vaikka olisi musta miehen huone, niin musta mies ei välttämättä edes ole mestoilla. Ai. Täällä on hyppyä, kun tarvitsen tuota loppua, kun mä en näe tuota. No venä mä käyn heittää paskaa ulos. Mä tuun etsiä sut. Maamiina jossain. Oho. Mikä ääni? Mä en tiedä. Täällä on jotain täällä on. Nää täällä on ylhäällä, kun nää on yleensä umpikuja aika nopea. No ei oo. Hitta. Oho. No tähän menee korkealle. Oi. Tää oli mukava yllätys. Mä oon täällä Venä. Joo. Mä löysin aika hyvää sitten. Onks tää jatkuu tää? Venäjä hetki. Mitä sanot? Mä en käynyt siellä vasemmalla vielä. No okei. Tää on lukkos. Se lockpicker olisi ollut aika kova. Se olisi ollut kyllä. Lappi oli 50% alella, niin. Se on peli yksi parempi. Sit kun meillä on rahaa, niin ostetaan se heti, se on peli parempi iteme. Mä oon varma. Aha. Ei se ole, loistavaa. Kova. Eli me tultiin Tässä. tuolta. Joo. Mä yritän vähän muistella, mistä me tultiin. Joo. Koska isossa huoneessa mulla on pari kertaa käynyt silleen, että mä en muista mistä mä tulin. Niin sit. Tuo on lootbooki. Onks se palo? Ei. Miks tää ovi oli avattu? Jaa. Mikä vittu se on? Onko se lootbagi? On se joo, se on lootbagi. Jos ei tarvii lyödä, niin ei kannata. Mäpä suljen tän valmiin. Joo. Ei oo mitään. Ui, ai se on tuonut niin, no ei se haittaa. The dog! What the dog doing? Onko meillä paljon aikaa vai mitä veikkaa? Siellä on ulkona kuitenkin ihan hyvä setti jo. Siellä on aika, mä löysin aika hyvää lootia. Niin totta, sit jos sä sanoo, että tunti enää aikaa, niin. Vittu mä säikäin. Mene pois. Aika jännän äänen piti. Hei tässä on meidän entrance. Ei kun ei ookaan. Ei kun on. On. Oho. No vittu mennäänkö? Pitäisikö Tässä on me? se hyppy, jos me puhumme. Tätä mä en kattonut. No ei. No joo. No ei se haittaa, jos sä kuolet niin. Ei tää vittu oo. Eikö hetkinen? Vammas. Mä katsot Blackmania, ei tuu. Oissa! Ei se tee mitään. Ja mä säikähdän vaan vitustu. Tuli ihan korva juuresta. Se on se pointti. Mennään vaan
Minä vaan vittu myymään. Käydä katso paljon kelloa. Joo. No meillä on Tässä vois paljon. mennä. No mä mietin se iso huone, niin siellä on paljon vielä reittejä, mitä me ei käyty kattoo. No jos mä roudaan nää ja suunnistan sit sinne. No, mä tuun, täällä on aika paljon tavaraa, niin mä tuu kanssa roudan. Ai. Paljon sitä saakkua? No kyllä se pitää ladata. Oppista. Siellä on yksi semmonen large FPS siellä Fire Exitillä, mutta se ei voida viedä lopuksi. Käykö mä hakea sen nyt vai? No mä sanoin, että ei kannata ehkä turhaa. Mikä suunnitelma? No sä voit lähteä suunnista sinne isolle huoneelle. Mulla on lamppu, niin mä saan sut kiinni helposti. Mikä? Vielä on 5 tuntia, niin pitäisi ihan hyvin kerätä. Tästä lamppu. Noin, käy nopeesi. Mene pois. Ai hitto. Koira puras mua saakeli. Ai jaa. Mut ei sillä mitään väliä. Kello on nyt 8. Joo. Mene pois edestä. Ai kiitos. Nyt on täällä 2. Joo, niitä on 2. Kello on 8. Heti kun vaan löytyy täältä jotain käteen. Käydä vaikka täällä. Niinku ihan pikaseen. Jotain vaan täältä, niin oli edes syy tulla tänne. Heti kun löytyy jotain, niin aletaan lähteä se. Varo. Okei, no ei ketä tulla tuolle ihan turha. Ehkä me varmaan ehkä me lähetään. Joo, aika keksy pitää muokata. Eiks ollut? Joo. Tästä vaan ja tonne alas ja... Oho. Aika pro, mitä hittoa. Joo. Mene pois. Niin. En tykkää. Kaksi tuntia. Pitäisikö mun testaa koiratrikki, jos tilaisuus näyttää sen? Mikä koira teki? Sä voit hakkaa se sillä seinään, että sä lyöt seinään sitä koiraa samaa ja sitten hyppii koko ajan sitä seinään päin sillä että se stumlokkaa. Oho! Ai Ailesdog. Joo, kun siitä lapion lyönnistä kuuluu ääni. Ei täällä hirveästi kauempaa olisi voinut olla. Täällä on mörköi. No ei täällä ketään. Valitet. Ihan hyvät näyttää. Ui. Vissiin. Ei sit. Aika hyvä. Auto 200 se. Ihan yllättävän hyvä. Mennäänkö molemmat meinistä vai? Ajan tuon. No mä ehkä tää sen verran pahempi, että mennään vaan samaa matkaa meinistä. Oikeelle. Nää on oikeaan suuntaan. Fucking serveriroom. Moottori. Tästä muistuu Tässä on vähän. miina. Tosi miina, joo. Tuossa on. Mä vihaan, nää sokkelot on mun inhokkeja. Näissä ei ikinä oo mitään loottia. Se on kyllä totta. Siinä on ovi. Siellä on Fire Exit. Siinä on Siinä on muuten tommonen. Iso akseli. Pitäisikö? Kähän fairetaan. Näytä lamppua. Katsotaan. Hyppää. Käy hyppää. Mä tuun perässä. Toveet. Katsotaan. Mikä oli katto? Mikä tää on? Tää on nyt tää on 15 eteenpäin vasemmalla. Meini on niinku tuo päin. Hyvä. Ship tuolta. Ja mä voisin, jos haluat heittää, niin heitä sinne, tuu takas, mä käyn kattoo mitä muut tuolla. Joo, tähän. Vaan Fire Exit. No oi. Oikeelle. Ei mitään. Mä käyn tuolla, mitä hittaa. Eikö me tultiin täällä? Se miina on tossa. Ei ollut. Sinne moottori. En mä taskua.
Kova. Pakko katsoa taakse. Mikä nää äänet? Mä en kuullut tuolta soundia ennen. Ui. No mennään kattoo missä se. Löysin moottori. Meppä tonne sisälle ja kuuntele. Siellä on semmonen outo ambience ääni. Lähti mulla soimaan ainakin. On siellä vielä. Ai tuolla on meini. Jaha. Mä en takaa tiennyt, että tuolla olisi. Moro mein. Moro, mä olin menossa meiniä etsimään tota. Okei. Mennään vaan meiniin. Mä tiputin meinille tän moottorin. Niin, joo, okei. Voidaan mä käydä Ei heittää. mulla ollut mitään. Käydään heittää. Käydään heittää. Ei tää jaksa. No nyt. Voidaan muihin Fire-Exetteihin mennä, jos ne vie eri... Meneekö tää tästä takaa oikealta? Mennään vaan. Onko se tässä? No mä en nyt muista tästä kerrasta. Ai se on tässä! No siis... Voi. Ja se on tää. Jos löytyy enää yksi sellainen handsfulli tänne, niin no turha ottaa enää kahta, kun me ei varmaan ehitä kahta kierrosta. Ja voi saatana. Niin tossa on iso akseli on pihaa. Onko se legit siinä? Oli. Ei täällä ole mitään. Paskaa. Se on aika helvetin vähän tästä pelistä. On 6 minuuttia. Tyyliin. Joo, ne menee ihan sekunneja. Täällä on metsäjätti. Sieltä näyttää. Metsäjätti. Mitähän vitus mä pääsin kyytiin tästä? Ja tähän tuli pomppii toi tommonen outo vihu. Mut se ei, jos on yksin, niin se ei uskalla tulla haastaa. No, mitä vittua? Me voitais tehdä silleen, että toinen menee ja toinen ei mene. Koska meillä ei ole rahaa omalla tilillä, niin kuolemalla ei mitään väliä. Se on ihan totta. Kun no ei uskalla tulla yksin. Se on se juttu näissä. Eiks mä koittaa sitä? Eiks mä hakkaa? No käy vetää turpaa sitä. Koittaa veittaa mua. Niin koittaa. Eikä me lähdetä. Me saatu pari moottoria ja... Ihan good enough. Nyt on aika lähteä. Joo. Se olisi hyvä, jos noista sais... Tai saaks noista conditioneista enemmän? Ei saa mitään. Että on vaan vaikeampi. Joo. Mut se pakottaa Se pelaa. on hyvä, jos siinä olisi joku insentiivi mennä, niin... Niin, niinpä. Tässä olisi tyyli, että... Mikä tää on, jos sä oot käynyt... Jos sä oot käynyt Eclipsessä, niin sit kun sä myyt, sä saat joku extra 20%. Joo, joku semmonen Vastaava. työntekijäbonus tai joku tämmönen. Tuntuu, Mä että... menin. Mä menin. Yeah. Kaljaa. Ei oo. Voi paska. Pakko löytää avain. Tänne. Hei! Yes! Okei, toi on hyvä. Sitten vielä. On. Yes. Siis mulle tulee Minecraft Caves soundit mieleen. Hyvin tehty. Tulee putki. Okei. No. Mitä? Jos mä teen tän hyppyyn. Mä teen tän hyppyyn. Onks Imi lähden? Ei vissi. Hui! Hei, onks lukitussa ovissa jotenkin sinisen pitää? On, kattokas. Jos ei lukittu, siinä on lasi vissi. Cool. Kompleksissa. Voisi tehdä silleen, että... Koska täältä ei vissiin pääse mihinkään. No tästä näin itseasiassa. Jimi, mä löysin lampun tuolta Fire-Exitistä. Ai jaa.
Mä löysin kassakaapin. Oi hitto. Joo. Mut se on ihan tosi lähellä Fire Exittiä se... Se on ihan... Kassakaapin. Kassakaapin kun löytäis tässä pelissä, niin... Tarvitsen enää ikinä tehtyä. Piti puhtaa. Mut siellä on Meinissä oli ihan pirustilta, mä en ehtinyt vielä käymään. Siinä oli kans moottori, mä löysin. Joo. Käydään mainis ja sitten viimeinen asia, mä käyn sen lampun irrottaa ja sit lähdetään. Juu. Suuntaan. Joo. Tää ei voi sortua. Ei voi mitenkään sortua. Kato, ei se näköjään liiku mihinkään, jos kukaan ei agro. Okei, toi on vähän perseestä. Tää on tyhjä. Voi hiton lima. Veli. Klutsataan tässä vaan, niin se on ihan... Vitu kassakone kädessä. Kato. Äijä ei tajuu miten me se hoidetaan. Noni, boom. 0 IQ lima play. Ei sille voi tehdä. Tuvaat siellä ei ole mitään siinä suunnassa. Okei, no kai me voidaan vaan tehdä silleen, että täällä on tää limaakin ja kaikkea, et we're done. Periaatteessa. Kato. Mun mielestä se nousi. Sit vaan mennä tolla. Nyt tää voi kaitella ja kävellä tolla. Häh? Sit voi hikata kaitella ja kävellä. Ah. Näin kun AF lootbakin. Mä enemmän hyppään sen yli. Niinku ammattilaiset. Hii! Otin damagea. Siellä on se... Otat sen moottorin tästä ja... Mä käyn hakea sen lampun, niin se on ihan hyvä. Jeme! Joo, mä vihaan sua. Voi. Tuleeko tänne? Mitä? Jos sä pystyt kiertämään tosi kaukaa oikealta sinne. Tyyliin. Ootas. Joo, niin mä teen. Niin mä teen silleen just. Joo, oota. Joo, no ihan tyhmi. Yeah. Yes. Ei hitto, nyt mä katsotin lampu. Voi saata. Lamppu. Kato. 460 plus lamppu. Varmaan joku... Melkein 600 saada. Oh my god, shit made me fucking. Sä voit ottaa vaikka sen... Eihän Opseks päässyt Bobin mukaan. Aksu. Häh? Mitä? Kaikki tän. Ihan muukin. Aksu, Andefena itses Discordissa mutea mukaan. En mä jaksa. Okei. No okei, no enää. Me duotetaan tää paremmin kuin me vedettiin 8-4. Pitää paikkansa. Jumalauta. Joo, meillä on ihan vitun boom. No business is booming. Juu. Pystykää Stungranedeille heittää ampiaisia? Joo, mutes. Onko se mahdollista? Mä tiedän, vois se varmaan olla mahdollista. En mä halua koittaa. Aha. Melkein kuulin mutaa. GG. No näin. Okei.
Mikäs tää profit quota on? Me päästiin sen ekan ohi. Eli se on se joku satku, niin onko se nyt joku parisataa? Eikö se tuplaan tyyli vaan joka runti? Joo, se on 225 kaitteja tai sellaista. Joo. Ei, onko se... Emi. Täällä on slime jossain. Imi saat tossa jossain ihan lähellä. Joo, mä oon tässä on hetkinen, tuliko Fire? Aksu, tuliko Fire? Tuli. Se joka on mainin lähellä. Tässä on slime tässä mun vieressä. Tää on vähän perseestä, mutta... Joo, mä tuun kohtaan. Mä tuun Fire. Tuu vaan. Tää Oot sä tästä näin? Joo. Hei! Mä avaan tää ihan läpällä. Mä en jaksa lähteä kiertämään. Mikä Ei fire? oo. Mä katon mikä Firexit tää. Toi on vissiin just se, mitä me tultiin viime pelissä. Se siellä niinku takaa oikealla. Mitä mappia te muuten runaatte? Mikäs mappi? Onko tää Marchi? Marchi. Tää on Marchi. Marchi on nyt kyseessä. Jee. Oho. Onko me radiopuoli päähän? Laitoin vahingossa, mut... Ihan vahingossa vaan. Ei saakeli, että sitä kovaa äänestä ovea varmasti. Hei, mikäs hei, täällä on Halfi. Tuolla on se puoli koira, puoli mies. Jos olisi lapio, niin sitä vois vetää turpaa. Mikä vittu on puoli koira, puoli mies? Se on se, joka, tiiäksä, ryömii sua päin ja syö. Niinpä, joo. Meikä näki sen. Ja siinä onhan... Mä voisin tehdä silleen, että mä... Lähdetäänkö vaan kantaa vittu? Joo, lähdetään kantaa ja mä otan lapion messiin, niin me voidaan hakata se. Joo. Juntti. Sillä lailla, että Mä oon kuullut- tikannut mun Mä oon selkään. mä oon kuullut 2 kertaa. Täällä on tästä. Joo, kato, nyt se kuolee. Oi! Häh? Oh! Oi! No niin, mä pääsin. Älä pelleile mun kanssa. Sä oot nettikiusaaja. Fucking dumbass. Tässä on 2 Tässä on lima. Tässä on lima ja tuolla on lima. Mä sanoin, että lähdetään pois täältä. Missä on lima muualla? Ja tuo portaat alas, niin siellä. Okei. 5 tuntia enää, niin tehdään silleen, että mä menen vielä sen Fireen ja... Joo. Onko siellä paljon kamaa? Ei siellä ihan hirveästi ollut. Olikohan siellä vaan joku 1? Mä en edes muista enää. En mä halua mennä tänne ulos. Mä haluun. Mikä se on? Ehinkö mä? Mitä veikkaa? Joo, kyllä vitu. Lähde jos ei. No, mä otan radio... En mä ota radiopuolin. Mä heitän kaiken pois. Sä voit chillaa täällä. Älä kuole. Mä käyn hakee paskaa. Ai se on toi! No ei toi tee mitään. Pomppiva shit. Mene pois. Joo, jos narista. Se on tässä. Ei täällä oo enää mitään. Ai Jimmy kävi! Oi hitto. Sä Sä löysit takas. äijä kävi hakeen ennen mua. Joo, mä kävin siellä. Joo. Sä oot kadonnut ja mä oon sieltä mitä helvettiä Siis, tapahtuu. mä en tiedä, että tuolta sieltä vasemmalta puoleltakin pääsee.
Eikä mä vaan lähetä. Ai sä, Joo. otiks sä Bobinkin mukaan? Se on edellä tuo meidän. Ei sillä mitään väliä. Ei niin. Ihan, Se oli ihan ihan kullikama muutenkin. paska jätkä. Niin. Mm. Mä näin ku koira söi semmosen linnun. Joo, sitä voi tapahtua. Jos niitä lintuja on 2 tai 3, ne voi kans tappaa koira. On joo. Jos lintuja on 2 tai 3, ne voi tappaa sut. Mennäänkö offenseen vaikka se on stormi? Joo, offense vaikka se on stormi. Mennään vaan. Jos joku kuulee stormiin, niin mä en pelaa senkaan enää ikinä. Mä mennään mua pakan sekoittaminen kesken. Kuulosti niin hyvältä. Mä starttaan peli. Ja Mä starttaan peli. Älä enää ikinä tee enää. Vieras. Bitch ass. Mitä? Tää on stun grenade. Aa. mä kuulen sen kun tuulee ottaa sen sokan irti. Pum. Ei hitto. Muistakaa, että älkää pitäkö mitään metallista kädestä. Onks lasketaanko tää? Ei mun mielestä. itse asiassa tehdäänkö niin, että nyt kun meitä on 3, mä voin jäädä shipillä. Jää sipillä. Meillä ei valkitalkeet tarpeeksi. No, me on 2. Jos te menette groupissa. Okei, mennään groupissa. Laita se päälle kanssa. Joo. Se on akku. Joo. Joo. Mä pistän tän päälle vasta sitten kun me Miten ollaan voidaan saada- entrance. Joo. Miten me voidaan saada takaisin, jos sitä pitää metalliin? Se pitää vaan tiputtaa. Jos sä oot varovainen, niin se on aika easy. Surprise, motherfucker! Siellä viu. Al. Ja siinä näyttäisi olevan lampupuone. Siellä on yksi. Maks tuohon? Ei se ole. Joo, täällä on lamppu. Ei oteta vielä. Me otetaan vasta lopuksi. Varaa, mutta mä laitan ne kauemmas. Täällä on hämähäkki ja halffi. Mä tuun hakeen lapio. Mä menen hakeen lapio. Ota tää. Onks Tuuli vielä hengissä? On se vielä. Noniin. Elää ja voi Se on hyvin. kyllä edennyt tosta. Mikä tää on? Meinihuone mihinkään, kun sitä... Ei se... Niin. Niin. Tai se mitään. Joo no. Ei siellä oikein voikaan kun siellä on. Joo, siellä käytävän päässä on sitten jengi. Mä voin kulkea se käytävä itse. Imi, mä saan näitä pulloja. Hyi! Ei se jaksa tää läski. No tästä mä pääsen. Hyi! Mitäs se nyt niinku... Ota, missä tässä on lappi? Siinä. Suunnitelma, että se enää on. No mä menen sinne ihan sika nopea. Joo. Aha. Vähän paskasti generoitu kenttä. Tuuli. Tuuppa tappamaan hän. Joo. Joo. Nepä tappamaan se please. Vihu, miss vihu. Surprise! Siinä on halppi vasemmana, mä tapan sen. Noin. Noin! No, tuu tähän. Noin! Siitä eka. Siitä. Noin jo. Noin. Tuu tähän vielä. Tuu testaa. Tuu tänne. Mitä? Onks vihu? Miss vihu? Tuuli, mitä hittoa? Onks se hämppis täällä? Voi ei, hämähäkki, voi. Voi, toivottavasti et tule tänne, voi ei. Hämähäkki. Voi ei. Toivottavasti hämähäkki ei tulisi tänne tappamaan minua. Voi sentään. Voi ei. Hämähäkki, älä... Jos ei jää. Voi ei, hämähäkki, voi ei. Ei. Me ei Tuuli, ei. Tuuli. Eiköhän lähde. Kuoliks Tuuli? Joo, se hyppäs alas. Mik? Tää
No minkä ihmeen takia? Kerään ne ja mä menen etsiä vielä jotain. Ota kaikki. Mä kannan 2 kamaa. No voi hitto. Mennään, ota toi. Mä menen etsiä vielä jotain. Mutta mä tapoin 3 vihua niin. Kaikki ei voinut olla turhan takia. Miten täällä on näin paljon hämääkin se? Onks täällä hämääkkejä enää PTV? Warning, autopäällä. Ai, midnight. Ai hemmetti. Kiinnostaako limat? Nää. Pakko koittaa. Ja sitä opiossa ei testaa. No ei sitä kiinnostanut paskaakaan. On kyllä vähän damagea tästä. Kuinka kiire mulla on? Tunti. Mä kerkeen ihan hyvin. Oho, vähän tiukille menee. Mitä hittoa? Oho! Mennään. Pitäis kyytiin päästä. 4 minuuttia. Tuu nyt. Jimmy! Oi vittu! On se kova jätkä. Oi saakele. Kato siinä voltiin ja tuolla. Mä en nähnyt siinä pimeässä. Äijä on ammattilainen. Ammattimies. Pääsikö mä metsiin? Joo, totta kai. Hei ja tervetuloa taas! Se olen minä, Ed Speaks, ja olette varmaan huomanneet, että minulta ei ole tullut videota pitkään aikaan. Se johtuu siitä, että minä en ole jaksanut editoida minun videoitani, mutta tätä ongelmaa varten olen palkannut editoijan, jonka loppuvideota pääsette nauttimaan. Toivottavasti tykkäätte. Mennäänkö offense vai marssi? Kummassakaan ei ole mitään conditionia. March. Offense on mun yksi pari. Miettikää, meillä ei ole tässä runis oli sanomassa, että meillä ei kuollut ketään, mutta on meillä yksi kuollut. Onks tää se, kun mä luulen, että se on? Ei oo. Minähän tuuli meni. Lähti jo. Mutta valkkitalkia lapia, mutta mä tiputan lapia main transeen, että se voi käydä hakee, jos sen ikinä tarvii. Se on ihan hyvä diili. Noniin. Oh, cholera! Czy to Freddy Fazbear? Ui! Mä etin lapien tohon ulkopuolelle, tohon Tuossa on kulli hei. mä etin lapien main entrance. Oho! Coilheadi! Vanha tuttu saan. Sitä ei voi hakkaa lattialla valitettavasti. Near activity needed. What do you mean by that? Voi hiton. Tyhmä ei sen muuta. Noniin. Voi imi minkä teit. No, meikellä on radiopuunita nämä tästä tohon. Missä se Coilhead on? Se on siinä. Onko se radiopuuni tässä? Aika ram... No nyt mä voin ottaa lapia mä. Onko sä oot siinä? Avain. Mennäs. Voiko tästä peruuttaa? Ei hitto. No tää on kyllä nyt vähän kusinen tilanne, mun on pakko myöntää. Ota, tuus vähän lähemmäs. Tuus ihan pikkasen. Noniin. Ei sun ohi mahus. Mä olen idiootti. Mä oon niin tyhmä. Pystyttääkö se joinaa? Ihan sieltä tulee, no ne. Moro. Ei sillä tee mitään. Se on vaan painamampi lapia, niin se on ihan paska. Ai saakeli, tää alus veti mua turpaan. Mitä? No niin, pistämät jonnekin. No mä mietin, että mä ostan lisää paskaa.
Mitä mä ostan? Stun grenadeen. Täällä on ihan hemmetisti paskaa ne. Mennään... Kumpi oli parempi, offense vai march? Offense, tietenkin. Mä en muista kumpi ja kumpi. Eiks molemmat ole jotain metsäkenttiä? Offense on se hiekkamappi. Ei, kun niin onkin. Offense on hiekkamappi. Joo. March on se Eiku, wow. Onko se offense vai march? Mä unoin. Offense. No niin, mennään offense. Mielestä. Mennään offense. Häh? Mitä sä katsot? Kova. Eiks se ookin? Voi vittu toi marchi. Eiks mulla lakaa niin paljon? Pulli. Tää on hyvä kenttä, älkää nyt. Ottakaa valkkitalkit. Jos kukaan tasku... radiopuhelin. Haistakaa vittu sit. Haloo. Voi hitto. Ne otti lampu. Kuka siinä on? Miksi sä otit lampun pois? En mä tiedä. Voi hitto. Voi hitto vii. Täällä on joku vihunen. Maistin sen. Pistän tätä päälle. Maistin vihun. Ja tää on käyty. Okei, ymmärrän. Mä kävin täällä. Onks pakko hypätä? Mä haluan. Mulla on aina kuseen. Joo, pakko. Mikä pakko? Hetken, mitä hittoa? Kattokas tätä. Meikä käräkkää nyt koodi. Ai. Meidän transsilla yksi pultti, mutta se nyt on ihan paska. Huonot näyttää. Mun osalta. En ole tehnyt mitään. Ai täällä te ootte. No niin, okei. Hei. Ai siinä on spideri, mennään. Ai hemmetti. Voi kylpää. Lopeta. Hemmetti. Mäpä tapasin spideri, mennään. Help. No mä tuun hakkas. Help. Ei mä kuolen sen. Remember, son, dying is gay. Yes, father. Tää on vähän kusinen juttu. Mä oon vähän pirun lovi. Diilasitko sä sen kanssa? Joo, mä vaan saatiin pakko, kun mä vaan leikin sen kanssa. Entä se hämähäkki? Se vois beittaa. Totos noin. Mä beittaan se. Menkää pois. Mä tapan sen. Mä menen eka... Ajaa, niin ei mua tarvi beittaa. Mä vaan tuun tähän ja hakkaan sen. Mene pois. Minkähän takia mä agroin sen? Onko mä tyhmä? Ai. Oi hitto. Tässä Morios ei osaa strategiaa tätä Okei, vastaan. No niin, mennään, pysy siinä. Joo, teet tota. Noin. GG. Laita vielä jotain loottia ja... Sit voidaan... Ai jaa, se on... Dedendi. Okay. No niin, kova duuni. No! Mennään tossa muuten lootti, jos Ulron ihan perkelee sit tossa noin venaa. Pari miemaiset. Tähän näin.
Ei niin onkin. Mennään, pistäkää muun kamera. Niin. Mä otan valkki. No ei tarvi edes. Eikö se jossain täällä? Joo. Ei. Tänne? Ei. Vielä. Sinne. Joo, okei. Mitä hittoa siellä voi olla? Suoraan. Siellä on joku aarearkku. Tai apia. Aarearkku. Onko se tossa niinku pää tästä näin? Onks ne vihui? Näitä on 2, eiks ne? Meitä on 2. Ei ne hyökkää. Ai Paitsi jos mennään liian lähelle. Lähetään vekeitä. 4 on tossa oli 4. Oh hell no. Mitä siinä oli? 4. Ja semmoista. Homoja. Joo. Mitä? Nyt lintui. Joka pomppii. Mikä se luutti oli? Ne oli varmaan ne linnut. Rotkossa. En minä tiedä, rotkossa. Trollu. Sun pitää sanoa... Oliko suonesta? Oli. Oliko suonesta vielä äsken? Oli. Mites näin kun asut tässä? No niin. Tuli tänne. Tai jos menet meidän transseen, niin ihan sama. Onko sul radiopuhelinta? Ei. Käy hakee. Me ei ollut radio. Me ei ole radiopuhelin. Vai mennä meiniin tai jollekin minne te menet. Me meiniin. Tuli voi lähteä meiniin tai Färexittiin, sä päättää ite. Tuli vois mennä Fireiin, koska mä voin mennä meiniin, koska mä runaan sinne yleensäkin. Ok, boss. Hui! Tää ei ollut tiukka. Ujaa. Mä oon jumis. En näe. No näköjään oli yhdelle aika tiukka. Tuuli. Mun lagaa niin paljon, että on aika vaikea. Network lagi. Sammu tässä. Hei, mä lyön! Noin! Hei! Fuck you, man, fuck. Hei, ottakaa lapia ja lyökää. Noniin, GG. Mukiloitu. Katso tässä näin. Kato ne vaan suoraan. Okei, ai tonne suoraan. Noniin, okei. Joo. Noniin, sit mä osaan meini. Mä unohdin miten Firexit sit pääsee. Onks tuolla jotain? Mä menen tänne oikealle läpällä. Mikä siellä on? Tässä on häpistä. Oi. Mennään, mä hakkaan se. Hyppää vaan johon kaiteen. Kautta. No tsekkaa. Oh my god, tuu tänne. Hoidetaan tää motherfucker. Mennään, tässä on hyvä. Tässä olisi täydellinen. Voi ei, hämähäkki. Ei tässä ei voinut hypätä. No tähän voi. Voi ei, se on hämähäkki, minä pelkään. Mennään. Perseeseen. No niin. Shit. Tuli kuollut. Ei sillä oo sitä radiopuhelin, kun se on ihan tyhmä. Ei tää oo pumpikoja, kato. Tästä pääsee, mutta tästä pääsee vaan tänne. Oh shit. Mitä sä näit? Oh my god. Oh my god. Noin, tuus tähän. Noniin, se on mun päässä, voi vittu. Pidäpä turpaa tätä. Lyö uudestaan. Noniin. Mä luulen, että ne ei voi grabaa, jos se on maassa, mutta näköjään ne voi. Voi vittu. Saadaan. Ei tule mitään. Hei, täällä on lamppu. Mä otan se ihan läpällä. Ei vaan jatkuu mitä? No voi kyrpää. No, oli pakko. No okei, fine. Mä kehittää tää alukseen ja... Ei tässä ole enää paljon. Ei meillä... Niin. Tuntuu vähän, että... No en mä tiedä, miltä tää tuntuu. Minne sä lähet? Lähdekö sä himaan? Niin, ai niin. No ota tää lamppu, mä tutkin vielä. Mulla ei tilaa Invissä. No, come on. Jää tätä. Mä heitän sen tonne. Mulla on radiopuhelin, jos mä kuolen, niin no sä näet sen kuitenkin. Mä nyt unohin, mistä päin me ollaan tullut.
Mitä oli tää lamppu? Voi paska. En mä kyllä usko, että mä voin löytää enää mitään. No mä menen tänne alas katsomaan. Mä en nyt muista enää, oliks täällä jotain. Noin. GGG. Voi. No voisin... No en mä kyllä pääse minnekään. Mentranse. Se on sillä hyvä. Miksi nyt oli noin paljon täällä? Voi paska. Okei, aika kova. Ei voi mitään. Pistää auto shitin, niin se lähtee. Siinä olisi ollut lamppu vieressä. Oi vittu. Ei voi mitään. Voi. Vähän heikolta näyttää. Se on ihan jees. Subscribe to Oxter22. Subscribe to Oxter22.